Mä oon Frans ja mä juonan tän vuoden Kaarinan Beast Racen. Me ollaan täällä Piikkien yhtenäiskoululla ja nyt on just kisapäivä lähtenyt alkuun. Tässä lähti oppilaat just eri pisteisiin ja nyt me lähdetään kiertelemään ja katselemaan, että mitäs kaikkea siellä pisteellä oikein tehdään. Kaarinan Business Race on 9-luokkalaisille järjestettävä kilpailu, jossa oppilaat kiertävät eri pisteissä, jotka eri yritykset toteuttavat. Parhaiten onnistuneille joukkueille on tarjossa ensi vuonna kuukauden kesätyöpaikat jossain kaarinalaisessa yrityksessä. Ollaan tiedekeskus Tuokalassa. Mä en tiedä, kuinka moni täältä on käynyt täällä, kun nostaa vähän käden ylös. No, melkein kaikki. Yes. Jos kiinnostaa esimerkiksi tähtitaivaan katselu, niin meillä alkaa keskiviikkoiltaisin nyt lokakuun loppuun niin tähtinäytökset. Et se on ainakin ihan hauskaa, kun pääsee tuolla suurimman kaukoputken nyt katselemaan. Ja tässä on ideana semmonen, että teidän kaikkien tulee tehdä yksi liiketoimintasuunnitelma. Ja sitten saatte valita, haluatteko tehdä myyntirungon tai budjetin sillä. Ja tosiaan luovuudesta on lisäpisteitä. Mikä toi liiketoiminta homma on, niin lähdetään tuonne avaruusturismiin. Eli teette liiketoimintasuunnitelman siitä, että miten avaruusturismi Marsiin toimii. Olette vaikka saanut Elon Muskilt sopimuksen, että saatte kuljettaa. Sovitaan vaikka yksi ihminen, heitetään vaikka miljoonaa jopa, vaikka se on aika naurettavan pieni summa siihen hommaan. Mikä teidän toi ryhmän nimi on? Basic Girls. Okei. Hei, haluaisitko kertoa, mitä te teitte tuolla tällä rastilla äsken? No meidän piti kirjoittaa liiketoimintasuunnitelma ja myyntiruho. Hei. Millainen myyntipohteisi oli? Meidän mielestä ainakin on hyvä. Olisitko sinä valmis lähtemään avaruuteen turistimatkalle? Sitten, että saa ottaa yhden kaverin mukaan ja että pitää täyttää tollain lomake, että sen paikan voi voittaa. Okei, joku tämmöinen kilpailu. Joo. Hei, mitäs toi muita rasteita on tässä tulossa? Sementtivalimo, Pyökeri Oy ja Kaar. Joo. No niin, vaan pitikö mä käydä tankkaassa joku kohteja? Joo. Mä en mene kolme. Millaiset tavoitteet teillä on tällä päivällä? Voit samalla. Toi on äärimmäisen hyvä vastaus. Pitää hauskaa ja oppia. Eli tavoitteena on pitää hauskaa ja päästä maaliastumaan. Niin. Meillä niin kuin hauskaa vaan pitää. Olisiko voitto? Kyllä se kelpois. No se on hyvä. Hyvä asenne. Voittoa kohti. Seittämän ottaa ne vylsä. Viisi. Ammuna kaikki auki. Siihen loppuaika. Neljä sekuntia voititte edellisen ryhmään. Tällä hetkellä loppe kärjää. Hei Taato, mikä tää ryhmän nimi on? Köllit. Köllit? Missä te olette olleet tässä aikaisemmin? Novatalentilla. Okei, mitä te teitte siellä? Työhaastattelu. Okei. Ja mihin muualta olette muuten menossa jälkeen? Johonkin... Ainakin Kaarina sisustuskulma ja sitten johonkin... Päiväkotiin. Ei olla. Joku nuorten joku tattiritys. Okei. No mutta hei, tsemppii teille kisää tuolla toi. Toivottavasti voitatte. Joo, kiitos. Tervetuloa Helminukan rastille. Eli meillä on tänään tämmönen istutushomma. Eli te saatte valita kolmesta astiasta, johon yhteen teette syysistutuksen. Ja siellä on kukkia, mitä saatte käyttää. Seinältä näette kaikkien hinnat ja ohjeet. Toki mä käyn tässä puhelinjärjestelmällä. Sen jälkeen kun olette astia valinnut, valitsette kasvit. Ja sitten tehdään hinta-arviotyöstä siitä, että mitä teillä tulee. Jätteiden lajittelu, sitä me huomioidaan, siisteyttä. Siltä nyt sitten lopullinen työ näyttää. Hei, mikä tää on teidän ryhmän nimi?
Neljä tapit. Okei, okay, hei, kuinka monessa paikassa olette käynyt tätä ennen? Yhdessä. Yhdessä, missä se oli? Mä otin siellä päiväkodissa. Okei, okay, mitä te teit tuolla päiväkodissa? Me leikitettiin lapsia. Ah, okei. Okay. Meillä oli sellainen rata ja sit aina piti mennä siinä radasta. Aina. Mikä on ollut kivoin tässä päivässä? No, no lapset. Joo. Joo. Niistä tuli niin ihana ja semmoinen iloinen fiilis. Heti alusta, niin. Koska okay. Joo. Totta. Mihin sinä olette menossa tämän jälkeen? Kivihalme yritys. Tiedätkö, mitä te näette tekemässä? Selittämään jotain rahaa. Rahaongelmia? Niin. Eli huono. Luuleeko sinä, että selviytyisi siitä tehtävästä? Joo. Tämä asenne on kyllä äärimmäisen hyvä. Pitäkää toi. Hei, me ollaan nyt täällä Kilosportilla ja nyt me haastatellaan täällä Maijo ja Maijo kertoo meille vähän, että mitäs täällä teidän pisteellä oikein tehdään? Joo, eli ensinnäkin mä kerron vähän, että mistä tää on lähtenyt tää yritys ja että mitä me tehdään täällä ja päivittäin oikeastaan, mitä täällä on mahdollista tehdä. Joo. Ja sit me käydään vähän läpi, kävellään kierros, esittelen paikkoja ja sit mulla on viimeiseksi heille kiperiä kysymyksiä, että mitä he näkee tässä paikassa. Kiperiä kysymyksiä. Joo. Mites toi nää ysiluokkalaiset on suoriutunut näistä kiperistä kysymyksistä? Osa on ollut tosi innokkaita vastaamaan näihin kysymyksiin, varsinkin just siihen, että miten meidän kannattaisi mainostaa nuorten näkemysten kannalta, niin he on siihen niinku innostunut kaikkeista eniten. Et siihen on tullut tosi paljon hyviä vaihtoehtoja ja just varsinkin somet on ollut aika suuressa. Voin kuvitella, joo. Kuulun näitä ysiluokkalaisia täältä käymässä. Niin kuin tänään. Tänään on ollut nyt sitten hetkinen kolme joukkue. Okei, okay, kuinka paljon tulee vielä? Sitten pitäisi tulla vielä hetkinen kolme lisää. Joo. Okay. Kuusi yhteensä. Okei. Okay. Eli ihan suosittu. Joo, Mister. On ollut. Se on hyvä. Joo. Meidän ryhmän nimi on Muumit. Ootte Muumeista? Joo. Okei, okay, hei, missä kaikkea te olette käynyt tämän päivän aikaa? Kirjastolla, sitten Spangissa ja sitten... Mihin olette menossa? Kilospartille. Okei. Okay. Hei, toi, mikä on ollut kivoin tässä päivässä? Varmaan. Varmaan, että saa tehdä yhdessä näitä asioita ja... Okei. Okay. Se on ryhmähenki. Okei, okay, no se on hyvä. Tsemppiä teille loppupäivää ja... Kiitos. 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 Hei, me ollaan täällä OP-Kaarinassa ja tässä on Anu. Mm-hmm. Ja toi Anu pitää täältä OP:n pistettä ja nyt hän kertoo meille nopeasti, että mitäs toi tää piste oikein sisällään? Joo, me ollaan suunniteltu kaksi tehtävää. Tehtäväksi on tulevaisuuden maksuvälineen suunnittelu. Miltä se näyttäisi, millaisia ominaisuuksia siinä olisi, miten sitä käytettäisiin. Ja voi kirjallisesti kuvailla ja sitten mielellään myöskin vähän piirustaa ja värittää ja tehdä siitä niin havainnollisempi, mikä se olisi. Ja toinen tehtävä, että jos olisi ryhmällä se pädi mukana, niin voisi tehdä mainosvideo. Ja se tarkoittaisi nuorten säästäminen olisi niin kuin aiheena. Ja millä innostaa nuoret säästämään ja ymmärtämään niin kuin säästämisen päälle. Kuinka paljon teillä on ollut ja kuinka paljon tulee olemaan tämän päivän aikana? No, me ollaan nyt aloitettu 9:00 ja puolen tunnin välein mennään tuonne 12:00 asti. Ja melkein jokaisessa on nyt kolme ryhmää, niin mitä siitä sitten tulee? Monta ryhmää. Tosiaan. Joo, eli joo. Aika suosittu piste tämänkin. No, ilmeisesti. Ja mistä ryhmästä olet? Mä oon tehotytöistä. Okei. Okay. Mistä sä olet kaikkialla olette käynyt? Me ollaan nyt käyty tuolla Kino Piispaistilla ja Sisustuskulmassa. Okei. Okay. Mikä on ollut kivoin tämän päivän, tai kivoin tässä päivässä? No ehkä se, kun Kino Piispaistilla sai ilmasta kaikkia. No sehän on hyvä. Te olette nyt tulossa tänne OP:seen. Tiedätkö toi yhtään, mitä sulla on täällä edessä? Mulla ei ole mitään haivoa. No se selviää.